Me on Rantaiskola Eemeli, 28-vuotias Joensuusta ja toimin S-Rata Nurmeksessa myyntipäällikkönä. Päädyin 2014 työkkärin kautta työkokeilu Rantakylän S-Marketille. Silloin piti keksiä jotain tekemistä, kun ei ollut töitä eikä opiskelupaikkaa. Siellä puolen vuoden kokeilun päätteeksi päädyin kesätöihin siihen Rantakylän S-Marketille, josta jatkoi sitten Karsiko S-Marketille. Ja siitä se on sitten hyvin monen mutkan kautta kiertänyt tänne Nurmekseen. Työtehtäviin kuuluu päivän toiminnan hallintaorganisoiminen, että huolehin siitä, että tuo asiakaspalvelu toimii ja palvelun taso pysyy hyvänä pitkin päivää. Ja sitten sitä myötä toimin itse myös tuolla myymälän pinnassa hyllytystä ja asiakaspalvelua tekemässä. PK on työnantajana ollut minun kannalta ainakin todella mieluinen, että on mahdollistunut just tässä tosi monipuolista työtehtävät, että on päässyt tekemään marketeissa, Prismassa, rautakauppaa ja ihan kaikkea oikeastaan. Ja sitten on mahdollistanut myös opiskelutyön ohessa, että pystyn suorittamaan tradenomin tutkinnon ammattikorkeakoulussa töissäkään ohella. Sitten nuo henkilöstöedut erityisesti, niin ne on tosi mukavat, että varsinkin tuo e-passi liikuntaetu, että se kannustaa aina silloin tällaisen salikortinkin hankkimaan. Pystyn ehdottomasti sanomaan, että PK on minun näköinen työpaikka.